Moikka! Aamulla siivosin laatikoita ja löysin tämmöisen vanhan muistilapun. Siinä on, olisiko 26 eri imitaatiohahmoa laitettu tähän lapulle. Ja nyt ihan randomina vaan, ei ole mitään tarinoita näihin hahmoihin, mutta käydään huvikseen tällä nauhoituksella läpi, että mitä kaikkea tässä lapussa oli ja lähteekö ne äänetyt sinne päinkään. Otetaan eka tässä on itse maestro. Lapissa kaikki kukki ja nopeasti maaruoho ohraa. Vai mais koivut kielaa. Ja sitten on kissojen jäniksien kanssa näköjään kirjoitettu M.A. Numminen. Ja kirnaasti hyvät underground vieraat. Haluan laulaa teille kappaleen Minä suitan harmonikkaa. Minä suitan harmonikkaa. Ihmiset on hekumissaan. Ja sitten on näköjään Jorma Uotinen päässyt seuraavaksi. No kyllähän tuossa oli kaksi maestroa laulamassa. Ehuana, mutta tanssijat puuttui. Sitten on näköjään Matti Vanhanen. Mites Matti Vanhanen? Nyt on semmoinen tilanne politiikassa, että lautakasoista ei puhuta, vaan puhutaan ihan muusta. Sitten Juha Sipilä, laitettu näköjään. Kiitos. Sinä kysyit minulta tuon kysymyksen, niin en osaa vastata. Ja sitten näköjään, nyt mennään jo Kai Kunnas. Ei voi olla totta! Näinkö mä ja kuulin, että joku sanoo Kunnaksen Kaitsu? Ai. Hienoja hetkiä jääkiekon parissa. Ja sitten näkyy Matti Kyllönen laittu. Oikein aurinkoista sunnuntaipäivää sinne kotikatsomoihin. Täällä Monakon katuradalla aurinko paistaa ja kaikki on valmista vuoden sykähdyttävämpään Formula 1 kilpailuun. Vai mitä, Kimi? Tässä on Kimi seura. Entäs kun pyöritään ympyrää ja ajetaan Vaasana Markus Rönholm, ettei tässä sen kummempaa hetkellä. Uskoa, että kun paalulta lähtee, niin voittajia ollaan. Okei, no sitten mennään Soralle näköjään. Täällä on Tommi Mäkinen. No kyllä se itse asiassa Onin pohja, kun veettiin kolmosen kautta nelosen puhaltimella. Pikkusen tultiin siihen hyppyyn railakkaammin, niin Mitsu pomppas ja Seppo Harjanteen Seppo lihaa sekaasi pikkuhetken ja puhuu, että tuleeko puolukoita tuon nyppylän takaa, mutta... Okei, mutta siinä oli Mäkisen Tompaa. Sitten Mika Salo on laitettu tänne? Tällä näköjään seuras. No mitäs Mika Salolle kuuluu tänä päivänä, että Formula ajettu ja nyt ollaan vahvasti sit siinä studiossa myös selostamassa sitä Formulaa ja kuvikin elämässä menee ihan hyvin, että ei tässä mitään. Okei, Mika Salo. Hei, mitä sitten? Täällä on Turun kaveri Tami Tamminen. Tuotarakkaat siskot, hyvät veljet. Tässä jutussa pitää olla distanssi, dentenssi, kompetenssi. Totta kai. Mä uskon, että tämä hetki on prinsiippien momentum henkinen Game 7. Rakkaat siskot, hyvät veljet. Don Tami. Sitten Tahra Samulin. Hei, yli 90-vuotinen naisääni. Ajakoka, aivan ihanaa ja todellakin yli 95 vuotta. Ajaa. Sitten on Ville Haapasalo laitettu. Tervehdys, tovarit. Kaksi, nelo. 30 päivässä yli 50 hatsapuria. Ja tässä on tulos. Okei. Sitten on Sauli Niinistä. Pitäisikö ottaa tuosta pikkuhuikka vettä vähän suuta kuivaa. Sauli Niinistä myös lähtee. Ehkä kuitenkin haluan sanoa, että Jenin kanssa kaikki on vallan hienosti. Maailman tilanne on hieman myhkistyttävä, mutta kyllä me tästä selvitään.
Okei, sit Jallis Harkimo. Harri Harkimo täs moi. Jos sä oot purjehtinut, niin purjehtinut maailman ympäri, niin se on ihan sama sen jälkeen sä kestät kuunnella Jetroa ja ihan ketä vaan. Se on liike nyt. Okei. Mitä Saki Palsamäki? Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Tervetuloa huutokauppaan Uuraisten Hirveskankaalle. Ensimmäinen tuotteena meillä ei olekaan kuparipannu, vaan Heli, sanoppa sinä, mikä se oikein on. Okei, se jäi vielä epäselväksi. Mutta hei, mites Hannu Karpo on täällä sitten? Oli miten oli, mutta näin on. Oletteko te ihmiset miettineet? 15 vuotta sitten meillä oli Nilsiän öljyseikki. Mitä meillä on nyt? No joo, ehkä 500 euroa. Hei, sitten on Jope. Ajattelipa itse, omalle kohdalle sahat helikuti, hieno, huono ihminen joo. Ahaa, hei, Höyry Häyrinen on laitettu, se on vanha liiton selostaja, tämä oli, niin se löytyy semmoista vanhalta lappulta, okei, Höyry Häyrinen, varmaan tuo sama englannin sekin, Barcelonassa 88, aina kun on alkamassa tuonne 50 ristijuusun, mutta ei se mitään mennä suoraan asiaan. Sitten on näköjään Matti Nykänen. No, sanotaanko näin, että he päätään ensin ja sen jälkeen pienet voitonjuhlat. Okei, mites Tapsa Suominen? Meitä on täällä studiossa 3K, Kapanen, Koivu ja Selänne. Ja löytyy hänen paikalta yksi ämmäkin, eli Mertaranta. Päivän kysymys kuuluu, pystyykö Suomi vielä peliään parantamaan? Okei, mitä sitten se aivan toisenlainen selostaja, juontaja Ruben Stiller, vähän harvinaisempi näköjään. Minä kysyn sinulta, Mäkisen Tommi, sinä olet tuollani nelinkertainen maailmanmestari, voittanut turhassiaikana vaikka kuinka monta kilpailua. Tommi, mitä sinulle tänä päivänä kuuluu? Okei, mitä sitten hei, Volke West, oho, tässä Volkkia olisi. Lähde kanssani Kuupaan unelmien matkalle. Tosi miehen nudistirannalla tunnistaa siitä, että hän pystyy yhtä aikaa kantamaan 2 kuppia kahvia sekä 6 donitsia. Okei, Volkki, se oli kyllä harvinaisempi. Muista täällä on myös Timo Heinonen, kansanedustajakin tunnettu kaveri, se on varmaan näistä rallijutuista. Lähtövaatteen alla, numerolla 1, Jari Mattila, tavallaan Mikanttila, vielä kun saadaan tuo nollau totta kai sinne maaliin. Semmosta se on, kun Heinosen Timo Harjula selostaa. Sitten on Pertti Salovaara. Oho, Pertti Salovaara liikenteessä. Voi mahdoton paikka. Pertti Salovaara liikenteessä ja Radio Nova ja siellä on X-Bertta Niilo 4388. Oikein tumman puhuva Fiat ja Peltolan perheen matkalla. Ja kun näette tuota matkalla Peltolan perhettä, niin töötelkää, niin minä laitan täältä korrekin vahaa pakettia tulemaan. Pertti Salovaara liikenteessä. Jotenkin näin se meni silloin aikoina. On tässä vielä Martti Ahtisaarikin laitettu. Minulta monesti kysytty, että muistaako meidän äiti, milloin Martti syntyi? Äiti sanoi, että kyllä minä muistan. Martti syntyi 1.2. tai 3.3. Ainakin siltä se tuntui, kun sitäpä tuli. Moi Peijoni Viekkö. Kamerakin siinä heilahti. Eli meillä jäi jäljelle vielä, oli Tartsi täällä. Ja joku kai, hän sanoi, kyllä näin kaikkien hahmojen, että olipas meillä melkoinen 10-minuuttinen. Äänkin hauskempaa kuin pedä kanssa. No joo, hei, nämä oli tämmöisiä random juttuja. Ajattelin tässä aamuun laittaa sivulle tällaiset läpät. Oikein hauskaa viikkoa sulle. Niin jo, totta kai. Anna mun olla se mies, miskä mä halusin tulla.